Moi! Mä oon Tuomas ja mä oon Vaivan yksi 3 pääjärjestäjästä ja me ollaan just lähdössä penkkuun vähän kattoo paikkoja. Se löytyy tuolta. Me ollaan tultu tänne penkkuun nyt ja tää on tosi mahtava paikka ja täällä on kauniit maisemat. Ja tää tulee olemaan varmasti tosi hyvä tapahtumapaikka. Lähdetään vähän kiertää ja katsoa, mitä muuta täältä löytyy vielä. Ja tosiaan kompassi kannattaa ottaa mukaan, se on aika näppärä vekotin täällä. Tietää missä menee ja mistä löytyy mitäkin. Yes! Täällä on tosi hyviä spotteja ja loistavia väijytyspaikkoja ja paljon hyvää maastoa, missä yllättää vihollinen ja taistella ja piiloutua ja jopa mennä karkuun. No niin, täältä löytyy 2 erinäköistä karttaa. Meillä on suunnistuskartta ja sitten löytyy penkun oma kartta. Täältä löytyy näitä vihreitä alueita, mitkä on Helsingin kaupungin alueita. Ja meidän peli tulee keskittymään nimenomaan tälle alueelle. Täällä löytyy näitä valkoisia alueita, mitkä on yksityisalueita. Vältetään niissä olemista ja kulkemista. Annetaan niille rauha olla siellä omissa oloissaan. No niin, eli tässä selkäni takana löytyy vessoja ja tämähän on aivan luksusta, näitä löytyy ympäri saarta. Ja sen lisäksi meiltä löytyy myös hyvin juoksevaa vettä, vesipisteitä on melkein kaikkialla. Se on hyvä. Penkku on nyt kierretty ja nähty kaikki hienot paikat ja tästä on hyvä jatkaa. Penkku jää nyt hetkeksi taakke, me lähdetään jatkaa vaivatapahtuman suunnittelua. Se on moro! Pitääkö tuijottaa tuohon? No, kekoa. No niin, eli tässä vessani takana löytyy... Vessani takana.